Kantasolut on soluja, joilla ei vielä oikeastaan itsellä ole varsinaista identiteettiä. Niistä muodostuu kehityksen aikana meidän koko keho. Ne tuottaa kaikki ne miljardit solut, jotka erilaisiin toimintoihin keskittyessään sitten rakentaa meidän osat, meidän kudokset. Alkion kantasoluja voidaan rohkaista esimerkiksi erilaistumaan erilaisiksi soluiksi, joita sitten voidaan hyödyntää aikoinaan soluterapioissa. Meidän huippuyksikkö oikeastaan syntyi siitä, että 4 ryhmää tunnisti mielenkiintoisen ongelman. Aineenvaihdunnan on ajateltu olevan jonkinlainen seuraus. Me todettiin, että aineenvaihdunta saattaisi olla itse asiassa kaiken solujen toiminnan ohjaava tekijä. Aineenvaihdunnan kautta voitaisiin esimerkiksi ravinnon kautta mahdollisesti tehostaa näitä kudoksessa olevien kantasolujen toimintaa niin, että ne uudistavat kudoksia paremmin esimerkiksi vauriotilanteessa. Meidän huippuyksikössämme käytetään tämmöisiä erittäin monikykyisiä kantasoluja, joista voidaan laboratoriossa tehdä esimerkiksi hermosoluja tai haiman saarekkeita, ja näillä tutkitaan sitten hermostosairauksia tai esimerkiksi diabetesta. Tulevaisuudessa näitä voisi käyttää myös ykköstyypin diabeteksen hoidossa. Ihmiseen voidaan siirtää laboratoriossa tehtyjä haimansaarekkeita, jotka sitten tuottavat insuliinia. Kantasolututkimuksella voidaan todennäköisesti ymmärtää esimerkiksi ikääntymistä. Ikääntyneessä kudoksessa uusien solujen tuottaminen on hitaampaa, ja jos siellä vanhassa kudoksessa olevien kantasolujen toimintaa voitaisiin rohkaista esimerkiksi tällaisilla aineenvaihduntaa koskevilla tavoilla, niin vanhan kudoksen uudistumista ja vaurioista korjaantumista esimerkiksi joidenkin rankkojen hoitojen jälkeen voitaisiin näin sitten edesauttaa. Esimerkiksi ikääntyneen lihasten uudistumista ja uusien solujen tuottoa pystyttäisiin sitten tällä tavalla esimerkiksi lisäämään lihasmassaa ja voimaa vanhuksissa ja heidän pidempää kotona oloa. Valitettavasti kantasoluista liikkuu myös paljon väärää tietoa, ja joissakin maissa on olemassa tämmöisiä klinikoita, jotka tarjoavat hoitoja, jotka perustuvat hyvin vähän mihinkään tutkittuun tietoon. Tämän takia me ollaan tehty tämmöinen kantasoluportaali, missä kerrotaan kantasoluista, kantasoluhoidoista ja kantasolututkimuksesta. Ja tässä lyödään yhteen oikeastaan 2 hyvinkin pitkälti erillään olleen tutkimushaaran töitä, ja me toivotaan, että tästä syntyy todellakin pitkäaikainen ja Suomeen tällainen keskittymä osaamiseen, joka on oikeastaan kansainvälisestikin aika uniikki ja omanlaisensa. Huippuyksikön rahoitus eroaa erityisesti tältä pituudeltaan. Meille se on tarjonnut mahdollisuuden aloittaa rohkeasti uusia töitä heti kärkeen, mutta ennen kaikkea vielä aloittaa uusia keskelläkin tätä rahoituskautta. Eli ne kaikki yllättävät linjat, mitä meidän oma työ nyt on tuottanut, niin niitäkin voidaan vielä sitten jatkaa ja edistää tämän rahoituksen aikana.